hieno. Hän tykkäs kovasti. Thanks. Mä tsemppaan sua. Kiitoksia. Jone ei näköjään sanottaa mitään. Kissi, mitä mieltä oot omasta suorituksesta? Heikki. Mä oon niin. Mutta ei auta. Iskee, hakkaa, eestä ja takkaa, ikinä en lakkaa. Kissi vähän hiilari, kiitoksia Kissi! No niin, hyvä yleisö, nyt tähän päättyykin meidän hahmotalenttimme tällä erää. Oletteko te tulossa kans tähän talent showhun vielä vai? Tai olitteko tulossa talent showhun vielä? Hiljaa! ei vielä. Minä tahto esittää teille uusi ohjelman numero. Kännyköitse itselleen tehtävä kuppatesti. Kuppatesti Teppa Kusti. No, mitäs? Sanomalehti, Leno Masahti. Metrolehti, Letromehti. Suikale, indikaattori, paperi, pandikaattori, iperi. Laitetaan kielen päälle, jossa on räkää hänellä. Nam, näin. Nyt hän on odottanut minuutin. Hän laittaa sen kännykälle ja katsoo tuloksen. Kuppa vai ei? Kuppa vai ei? Ehehe, 2 viivaa. Olen raskaana. Nyt ilmeisesti. Moi. No niin, eiköhän tää riittänyt. Ota minut sylkkyyn, isi. Hyvä, hyvä. Kiitoksia, James Potkukelkka. Me käydään pienellä katkolla. Muistakaa äänestää omaa suosikkianne. Kyllä sut täältä ulos saa.